Elikkä me ollaan nyt Olkiluodon saarella Eurajoella. Tässä näkyy noin Olkiluodon ydinvoimalat. Siinä on ykkönen ja kakkonen. Meillä on täällä haastattelussa ydinvoima-aktivisti Arto Lauri. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, sä oot ollut ilmeisesti joskus ydinvoima-alalla töissä. Kerrotko hieman työtaustastasi? Joo, mä olin 30 vuotta, että mä menin siinä 77, siinä vaiheessa kun noita vielä rakennettiin. Ja mulla oli semmoinen systeemi, että mä olin niin kuin sähköasentajaksi, mä tulin sinne töihin ja sitten meitä ruvettiin perehdyttämään ja kouluttamaan siihen systeemiin. Ja mä olin esimerkiksi Aseatomin niin kuin laitos perehdyttämiskoulutuksessa yli vuoden ja sitten TVO opetti meitä kaikennäköisiä näitä systeemeitä. Mä olin sähköpuolelta oli niin kuin tässä relekoistussysteemissä, eli mä hallitin kaikki nämä tuhannet yksityiset, tai sanotaan niin sadat relejärjestelmät, turvajärjestelmät, sekä Olkiluoto ykkösellä että Olkiluoto kakkosella. Ja sieltä niin mä olin siinä hommassa niin kuin kymmenkunta vuotta, ja sieltä sit mä siirryin tähän kulunvalvontajärjestelmään. Mä olin siellä ollut, niin kuin, meitä oli aina kolme kaveria tuhannesta, melkein tuhannesta, kun siihen systeemiin niin kuin ajettiin sisälle. Selvä. Miten susta tuli ydinvoimaa vastustava kansalaisaktivisti? No juu, se on semmoinen, että niin, se oli yksi semmoinen kaveri, se oli 35 vuorikäinen kaveri, kun oli kova atomivoiman kannattaja siihen aikaan. Ja hän tuli yhtäkkiä sanomaan mulle, että niin me tavataan nyt sitten viimeisten kerran. Ja hän sitten sanoi, että hän oli vuoden aikana saanut 3 kertaa perätysten leukemia. Ja nyt näyttää, että nyt lähtee henki. Ja mä olen menettänyt näitä työntekijöitä, niin niitä menee sillä tavalla, että työkaverita systemaattisesti ennen eläkeikä, niin niitä menee ihan siis kymmenittäin jatkuvasti. Eli mä olen satoja työkaverita menettänyt tästä. Ja se on niin kuin nämä kaikkinensa, niin ne on aukaissut mun silmät tässä systeemissä. Mä olen ikään kuin oppinut tämän systeemissä. Aivan. Kuuluuko sun mielestä ydinvoima menneisyyteen? Mitkä on niin kuin ydinvoiman riskit? Ydinvoima on ehdottomasta menneisyyttä, se kuuluu siihen 40-luvun sotatekniikkaan. Se on ihan puhdasta sotatekniikkaa. Siinä ei ole niin minkäännäköistä positiivista systeemiä. Aseatomi on meille silloin opettanut, että ydinvoimateollisuus on alue, missä koko energiatase ei ole koskaan ollut positiivinen. Ja 2018 eteenpäin se oli jo 5 kertaa energianegatiivinen. Aivan. Ja riskeistä mä nyt sanoisin, että esimerkiksi tämä ydinjäte on semmoinen, että jokainen tuotettu ydinvoimainen kilowattitunti niin kasautui meidän biodiversiteettiin ja muuttaa kriittiseksi massaksi koko ajan tätä ympäristöä, missä me ollaan. Se tulee tappamaan 100% varmasti käyttäjänsä. Einstein jo sanoi tämä ihan yksilöllisesti. Aivan. Oletko sä sun aktivistiuralla niin kuin kohdannut sensuuria? Tai miten Suomessa niin kuin suhtaudutaan ydinvoiman vastaiseen kritiikkiin? Siis eihän tässä ala mitään muuta olekaan kuin sensuuria. Eli heti kun mä aloitin tätä systeemiä, niin mulle lähti tuon sisäministeriön tuommoinen puhelinluettelon kokoinen kirjoitus, että kaikki mitä sä näet, mitä sä kuulet, mitä sä saat selville, niin kaikki on salasta materiaa, mistä sä koskaan puhua, kenelläkään sä saat sanoa yhtikäs mitään. Joo. Siis, ja huomasi, se oli suoraan alistettu sisäministeriölle, supon alaisuudessa systeemissä. Joo, eli ilmeisesti, onko sulla jotain muita esimerkkejä? Niin, jota sä haluaisit kertoa tällaisesta niin kuin sensuurista tai... Joo, siis sanotaan, että mähän olen niin kuin Suomen bannatuin ihminen, että kun mä olen näistä esimerkiksi netissä julkaissut, niin siellä on siis 100 määrin foorumissa. Mulla on koko aika niin kuin tusinan verran erikoispoliisia. No, Vuojoella toimii erikoispoliisiryhmä, tämä Supon karhuryhmä, minkä ainoa tehtävä on käytännössä bannata mun ulos kaikista mahdollisista mahdottomista paikoista, lehdestä, TV:stä, joka puolelta. Yksi hyvä esimerkki, tuo kaverit otti silloin ensimmäisen kerran, kun laitos tarttasi semmoinen peittosotukuva, missä näkyy mustavalkoisessa kuvassa, katsoi semmoinen, miten se vuotasi, tämä neutronivuotasi systeemi. Mm. Kaverit pistettiin riviin 12 kaveria ja sanoi, että jos yksikin kuvaa, niin se on aina automaattisesti Supolle ja tuomiot päälle, ja irtisanota ja niin edelleen. No, tämä oli ensimmäinen, ja tämä tapahtui jo 78, siellä ihan syksyn korvaa. Tänäkään päivänä sitä ytimekäs, missä pojan jokaisivat sen kuvaa, niin sitä ei kummassa mistä. Sensuroitin kautta. Se on Turun yliopisto, se on, siis Turut, Helsinki, kaikki Tampere, kaikki käytetty läpi. Sitä ei löydy mistä. Mä olen sen nähnyt vaan sen kuvaa. Ja se on ytimekäs, mikä julkaisti ihan viralliset. Ja kuvittele, kato, nyt niitä on sitten aika 78. Ja edelleenkään sitä ei saa mistä. Joo. Mitä mieltä sä oot Suomen säteilyturvakeskuksesta, eli STUKista? Antaako sun mielestä STUK niin kuin meille suomalaisille asianmukaista tietoa ydinvoimahaitoista sekä vaaroista? Just, joo, Lahtari Laaksonenhan on yksi
pahimpia petoja, mitä Suomen maaperä tällä hetkellä irti on. Eli mikään materiaali, mitä ydinvoimateollisuus ei antaa julkisuuteen. Niin mä oppisin se jo TV-ossa. TVO valehtelee siis jo periaatteesta. Jos sä kysyy, että minkä värisiä laitoksia, niin sitäkään ei voi rehellisesti sanoa. Eli siinä on aina se periaate, että koko ajan annetaan väärää tietoa ja ihmisille ei saa missään tapauksessa muodostua minkäännäköistä käsitystä, mitä täällä tapahtuu. Aivan. No, siirrytään puhumaan tuosta Fukushiman ydinonnettomuudessa. Eli mä oon itse lukenut joistain lähteistä, että kyse on niinku ihmiskunnan pahimmasta ydinkatastrofissa koskaan, ja nyt puhutaan niinku jopa 1000 kertaa pahimmasta onnettomuudesta kuin Tšernobyl. Pitääkö nämä väitteet sun mielestä paikkaansa? Joo, se on aika hyvä kuvaava juttu. Sä sanoisit tämän. Mä olen nimittäin lukenut semmoinen kaveri, mikä mittasi Japanista tuoruista autoitteen ilman suorattamista näitä todennäköisyyksiä, kuinka paljon siellä on radioaktiivista ainetta ilmassa. Ja hän sanoi, se oli semmoinen Japanissa asuva kaveri, ja hän ilmoitti sitä, että niin heidän mittausten mukaan puhutaan 300 kertaa Hiroshima, siis Tšernobyliä suuremmasta tuhosta, ja sanoi, että se on hyvin alakantis mitattu, ja mä laskin juuri sitä 300-1000 kertaa suurin piirtein. Eli aivan omassa luokassa puhutaan. Joo. Tietyt yksityishenkilöt on mitannut tämän onnettomuuden jälkeen täällä Suomessa jopa 350-kertaisia säteilyarvoja. Miten niin kuin tämä Fukushima-onnettomuus vaikuttaa meihin, jotka asutaan Suomessa? Et yltääkö se säteily tänne asti? Kyllä mä olen kuullut, siis mulla ei henkilökohtaisesti kovinkaan paljon tietoja, että hyvin kuvaava asia, että esimerkiksi niin kuin Vesalta mä olen kuullut niin kuin tätä Loviisasta päin ja sitten tätä niin kuin Pori-alueelta mä olen kuullut, niin se nousi selvästi se käyrä, mutta siellä on tämmöisiä, mitä mä olin niin kuullut, niin 150% nousuprosentteja, eli se nousi niin selvästi siinä ylöspäin, mutta ei se noussut semmoisessa suhteessa kuin Tšernobyl, juuri sen takia, kun se pyöri koko maapallon ympäristössä. Aivan. Mutta se on, jos ajatellaan, niin ajatellaan tavallaan, että niin Suomen siis maapallon puhtaamassa paikassa nousu on 50%, niin sen tietä, että se on siellä Fukushiman puolella siellä, niin se on aivan hirveä nousuprosentti. Aivan. Stuk on ilmoittanut, että säteilypitoisuudet Suomessa ja muualla Euroopassa on niin pieniä, ettei ne ole edellyttänyt mitään suojelutoimenpiteitä. Onko sun mielestä asia näin? Tšernobylissä teki semmoinen venäläinen tutkija tästä siis tutkimuksia, ja hän määritteli tämän asian niin, että yksi ainoan plutoniumatomi sisään elimistön vedettynä tappaa kantajan. Se ainoa kriteeri oli vaan se, että koska se tappaa, eli hiukan sitä aikamääristä. Niin sen ymmärtää, että nyt kato, kun siellä palavat reaktorit, niin siellä on todennäköisesti, niin kuin puhutaan, siis siellä on 4 kappaletta 100 tonnin siis sisältäneet uranilastit purettu, poltettu ilmakehään. Aivan. Tšernobylissä oli 800 kiloa. Joo. Miten, olisiko sun mielestä näiden virallisten tahojen pitänyt toimia jotenkin eri tavalla tämän Fukushima-tilanteen jälkeen, kun ne on toiminut? Et olisiko meitä niinku pitänyt varoittaa tai onko se niinku kyse siitä, ettei meissä haluta lietsoa sit paniikkia? Ei, kyllä tämä saa niinku ihan suoraan, kuinka paljon siis Stuki saa lahjusrahaa ja sen mukaan toimitaan. Eli siinä on ihan kylmästi tämmöinen systeemi, että niin ihmisillä oli, siis tämähän nyt näkee, Japanissa olisi tarvitse heti tehdä tämä laajamittainen tämä evakointi. Se olisi todennäköisesti koko saaren tarvitse evakuoida. Sitten olisi tarvitse nämä ruokastandardit, kato, nehän nostettiin heti Suomessakin 20 kertaa sitten arvoon. Amerikassa nostettiin tuhansissa kerroissa. Siis siinä on tehty kaikki mahdolliset ja mahdottomat virheet, mutta ne tekee sen tahallas. Eli siinä on tarkoitus taas ajaa jotakin semmoista systeemiä, että jos niin muutama miljoona ihmistä. Tuossa on laskettu, että Tšernobylissä on kuollut tällä hetkellä 1 000 000 ihmistä, ja sanotaan, että jos tämä on 300 kertaa suurempi, 1000 kertaa suurempi, niin me voidaan laskea, että sä menetet Euroopan kokoinen väestömäärä, tämä Fukushima. Ja niistä olisi varmaan voitu iso osa välttääkin sillä, että olisi jotakin tehty, jotakin konkreettista siihen systeemiin. Aivan. Viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin kysyä, että onko Suomessa sit meillä niinku säteilyvaara tällä hetkellä? Ja miten niinku, jos näin on, niin miten tavallinen ihminen voi minimoida tämän säteilyn niinku haittavaikutusta? Se on semmoinen systeemi, että tässä ei ole oikeastaan mitään muuta tehtävissä kuin se ydinvoima. Saksan mallin mukaisesti mentävä. Eli koko maailman globaali ydinteollisuus on ajettava alas.
Mä olen kuullut juttua, Ranskassa palaa tällä hetkellä useita reaktoreita, Jenkissä palaa kymmenkunta reaktoria, Japanissa on 36 kappaletta paskana. Niitä paukkuu niin kuin papattia joka puolella maailmaa. Meillä on niin kuin missään... Mistä tämä johtuu sitten, että niitä on niin kuin alkanut räjähtämään? Tai... Joo, siis kävi sillä tavalla, että 2008 niin Venäjä sanoi, että he lopettaa tämän energianegatiiviseksi tulleen uraanituotannon kokonaan. Eli 70% maailman uraaneista tuli Venäjän kautta, ja Venäjä lopetti koko tuotannonsa hetkessä. Ne varoitti vain 3 kertaa perätysti sitä, 3-4 kuukauden välein. Euroopassa ei uskottu sitä systeemiä, Venäjällä oli hanat tukkoon. Sitten kysyttiin, että mistä nyt tehdään uraanipolttoainetta, kun mistä tulee. Areva sanoi, että heillä on täällä Sellafield ja Superphonix ja näiden Japanin hyötyreaktorit, räjähtäneiden hyötyreaktorit ja polttoainetta, missä on 6% plutonia, lyödä sitä näihin vanhoihin reaktoriin. Japanihin viettiin maailman suurin lastillinen radioaktiivista plutoniumia. Tämä on niin kuin START, aseiden purkusopimus, uranijätettä ja plutoniumijätettä ja pistettiin reaktoriin. Ja nyt kun ne aukasti ne reaktori ensimmäisen episodin, niin yksikään reaktori pysähtyi. Aivan. Se katastrofi lähti siitä liikkeelle. Ja sen takia tällä hetkellä joka puolella maailmakone tästä on kulunut, siis 2009 siellä jossain niitä ruvettiin lataamaan niihin. Ja nyt kato, kun ne reaktori aukosta, niin sieltä on 3-kertainen määrä energiaa ja höyryä, mitä pitäisi saada. Kaikki tilat, mitkä on laskettu, alamitoitettu. Tämä atomianne erotettiin muuten juuri tämän takia. Eli atomianne, tämä Arevan pääjohtaja, annoi tämän plutoniumtuotteen markkinoille. Ja nyt mä kuulin juttua viikko sitten, niin Sellafieldissä sanoit, että siellä on se, missä se Arevan MOX tehdään, niin se kierrätysysteemi, niin sanoit, että se tehdas on lähty alas, että kukaan ei osta enää uraanipolttoainetta heille. Ja se on juuri se yksi niistä pääsyistä, minkä takia tämä ongelma tuli, että se polttoaine oli täysin tilanteessa sopimaton, poltettiin täysin edesvastuuttomasti, vaan on se IAEA hyväksyi tämän järjestelmän. Aivan. Ja siinä on nyt sitten semmoinen juttu, että nyt sitten, niin kuin sanoisin, niin Amerikassa siellä on Kanarassa räjähtänyt atomivoimalla, siellä on räjähtänyt. Ja sen takia USA:ssa joka puolella, ja siellä on koko ajan niin kuin tietosulku päällä tämän takia, että näistä saa puhua yhtiöitä. Mä kuulin juuri nyt esimerkiksi juttua, että niin kuin, kato, tässähän tämä räjähti 1,5 kuukautta sitten, niin oli niin sanottuja muuntajapaloja Ranskassa, ja sanotaan, että ne ydinvoimalla savuttaa edelleenkin. Siellä on aivan. Kaikki reaktorit auki ja savu tulos. Siinä näkee lausuntoja ja ne on juuri tämmöisiä, mistä niinku... Siis... Ilmeisesti tämän Fukushiman onnettomuuden myötä on sitten niinku globaalisti herätty tähän, että meidän pitäisi niinku päästä ydinvoimasta eroon ja että se, niinku, et se on vaarallista. Siis se on niin kuin Einstein jo silloin sanoi silloin kuolinpoitilas 50-luvun puolisopelissä, niin hän sanoi suoraan, että ydinvoimateollisuudessa tulee tappamaan käyttäjänsä piste. Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Aivan. Eli nyt timeri on käynnistynyt silloin 50-luvulla ja nyt ruvetaan olemaan siinä mallissa, että se on, siis ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin se on se Saksan malli. Siellä on nyt tehty jo Saksa, Itävaltaa, Norja, Tanska, Italia, siellä on iso Irlanti, siellä on valtavat määrät tämmöisiä maita, katoa, mikä on alkanut tajuamaan tämä systeemi. Saksakin pisti paninkinsa heti 9 reaktoria alas. Ja Saksa pisti juuri sen takia ne alas, kun se tajusi, että heillä reaktorissa on sitä sammumatonta polttoainetta. Tuolla Olkiluodon laitoksessa, ykkösessä ja kakkosessa, niin todennäköisesti 20% sitä sammumatonta MOX-polttoainetta. Se on täysin laitonta tavara, siinä on plutoniumi aivan liikaa, se on henkevaarinen laitos, mutta niistä ei puhuta mitään. Aivan. Ja se sammui vaan sattumat. Täällä molemmissa laitoksissa ne ongelmat. Ykkösessä on räjähtänyt laakerita, tehoja on 20 megawattia hukkassa, siellä on tektoniikka silponnut laitteita. Kakkoslaitoksessa generaattori täysin palannut. Se on ihan ja sanoo, että nyt yritetään pistää sitä vanhaa loppuun. KPA-varasto, mikä on tuonut ihan vasemmalla tuommoinen pienhylly. Siellä on perusremontti meneillä. Se on se, minkä ilmiön on silminnäkijäraportissa. Ja siellä on 1 000 000 kiloa ydinvoimalla. Kato, Japanissahan räjähti 4 kappaletta tämmöisiä KPN kaltaisia tämmöisiä ydinjätevarastojakin. Eli siellä meni 4 reaktoria paskaksi ja 4 ydinjätevarastoa. Eli siellä savua 8 kappaletta, niin kuin laitokset jo tälläkin hetkellä. Joo, selvä. Kiitoksia tästä haastattelusta. Joo, ei. Houston, we have a problem.